Moikka ja tervetuloa mukaan 2 kulkijan matkalle kohti Pohjois-Italiaa. Your glass, feel the vibe. In this moment we thrive. Underneath the Italian sky, every taste makes us fly. Cruising along the coast with the breeze in my hair. Rolling past vineyards, every corner a flare. Raise your glass, feel the Matkaan lähdettiin Naantalista Finnlinesin aamulautalla. Myöhään maanantai-iltana saavuttiin Husqvarnaan. Wetterstrandin matkaparkki oli täynnä, mutta onneksi viereiseltä parkkipaikalta löytyi rauhallinen yöpymispaikka. Aamulla aikaisin tuossa 7 maissa lähdettiin ajamaan kohti Saksaa. Viime vuonna hankittiin Öresund Go, jonka vuosimaksu on noin 50 €. Sillan ylitys matkailuajoneuvolla, joka on 6-10 metriä, maksaa noin 135 €. Lipun voi ostaa myös etukäteen netistä, ja se silloin maksaa noin 120 €. Öresund Golla ylitys maksaa noin 47 €.
noin 13 tunnin ajopäivä takana ja saavutaan vihdoin Göttingeniin. Tässä on tää Göttingen matkaparkki, joka nyt illalla oli täys, niin me jouduttiin pysäköimään tonne parkkipaikan viereen. Siellä on lisäpaikkoja. Tässä on myös tää huoltopiste. Tää on mukava ja rauhallinen paikka. Tuolla tosiaan näkyy noi lisäpaikat, mitkä on tehty tänne parkkipaikan viereen. Ja maksu suoritetaan. Yö maksaa 17 € ja maksu suoritetaan tonne matkaparkin automaattiin. Matkaparkin läheisyydessä on pieni kahvila, josta saa todella maukasta aamupalaa. Kahvila on auki arkisin aamu 6 ilta 18, lauantaisin aamu 6 kello 17 sekä sunnuntaisin aamu 8 ilta 17. Pysähdytään tähän hetkeksi. Ollaan ohitettu Kasselia ja matka on taitettu semmoinen 1600 kilometriä. Ja 1-2 mulla on tällainen fiilis. Vaikka kuinka tarkkaan on mietitty ennen lähtöä, että kaikki on mukana. Listoja on käyty läpi, että nyt ihan varmasti on kaikki mukana. Ja vielä viimetteeksi, kun lähdetään kotoa, niin ajattelen, että en tarvitse kotiavaimia, jätän ne kotiin. No, mutta tässä vaiheessa pätkähti päähän, että kyllähän niitä kotiavaimia tarvitaan. Kotiavaimien yhteydessä nimittäin on polkupyörän avaimet. Ja ennen reissua ollaan syystä tai toisesta otettu akut irti pyöristä. Ja jotta akut saadaan takaisin pyörään, niin siihen tietysti tarvitaan avainta. Ja ne avaimet on siinä kotiavaimien yhteydessä ja avaimet on kotona. No mutta siinä hetki pähkäiltiin, että mitä tehdään ja katsotaan myöhemmin, että keksittiinkö ratkaisu. Tänä vuonna ei haluttu ostaa Sveitsin vinjettiä, joten ajeltiin pieniä teitä Alppien yli.
Meidän 3. ajopäivä päättyi Sveitsin Malojaan. Seuraavassa jaksossa vieraillaan muun muassa Albassa sekä Barbareskossa ja käydään tastingissa. Laita kanavamme seurantaan, niin pääset matkalle mukaan.